Siirrymme elämänfilosofien tarkastelussa antiikin Kreikasta 1800-luvun Saksaan, eli aikaan, jolloin elettiin romantiikan kulta-aikaa. Silloin vaikutti Saksassa erakkofilosofi Arthur Schopenhauer, jota pitkään ei pidetty kovin merkittävänä filosofina, mutta joka sitten 1800-luvun puolen välin jälkeen kohosi suureen suosioon. Schopenhauer lähtee filosofiassaan Kantin näkemyksistä, ja Kant oli tieto-opissaan ollut sillä kannalla, että maailma semmoisena kuin havaitsemme sen, on vain meidän mielettämme, toisin sanoen meidän mielikuvaamme. Ihminen itse muokkaa maailmaa omien tietokykyjensä pohjalta, ja tätä kautta syntyy maailmankuva. Schopenhauer hyväksyi tämän näkemyksen tieto-opissa, mutta uskaltautuu Kanttia hieman pitemmälle. Kant oli ollut sillä kannalla, että kun kerran mielikuvamme ovat maailmaamme, emme voi päästä maailman pohjalle ja selvittää, minkälainen maailma oikeasti on. Eli Kantin näkemyksen mukaan se, minkälainen todellisuus sinänsä tai itsessään on, tai kuten Kant itse sanoo asian, se, minkälainen on olio itsessään tai olio sinänsä, das Ding an sich, jää aina arvoitukseksi. Emme voi tietää mitään metafyysistä todellisuudesta, ainakaan teoreettisen tietokykymme avulla. Me emme voi tietää, minkälainen todellisuus pohjimmiltaan on ja mitä oliot ovat pohjimmiltaan. Meillä on vain tämä mielikuviemme maailma. No, Schopenhauer ei tyydy tähän Kantin pidättyvään ratkaisuun. Hän pitää tätä skeptisisminä ja katsoo, että jonkinlainen vastaus pitää löytyä tähän ontologiseen ja metafyysiseen kysymykseen siitä, mikä on kaiken mielikuvamme perusta. Ja Schopenhauer uskoo myös löytäneensä vastauksen tähän kysymykseen. Schopenhauerin näkemykseen kaikki mielikuvat ja mielteet kumpuavat tahdosta. Ja tahto, elämän tahto on kaiken todellisuuden perusta. Schopenhauerin päätöksen nimi on maailma mielteenä ja tahtona. Ja hänen näkemyksensä mukaan siis tuo mielteen maailma syntyy sen taustalla olevasta elämän tahdosta. Eli Schopenhauerin vastaus kysymykseen, mistä todellisuus pohjimmiltaan koostuu, niin on se, että todellisuus koostuu tahdosta. No, tämä elämäntahto ilmenee toisaalta meissä itsessämme, eli subjektissa, ihmisessä itsessään, toisaalta taas ulkopuolellamme olevassa objektiivisessa todellisuudessa. Ihmisessä itsessään tahto on esimerkiksi tietoisuuden ja tietoisuuden toiminnan perusta. Tietoisuus palvelee aina elämäntahtoa, tietäen tai tietämättään. Eli kun me harrastamme vaikka tieteitä, on tämä tieteellinen työ pohjimmiltansa Schopenhauerin mukaan elämäntahdon palveluksessa. Elämäntahto on se, mikä antaa tutkimuksellemme suunnan, mikä antaa tietoisuudellemme suunnan. Me esimerkiksi tutkimme sellaisia asioita, jotka auttavat meitä hallitsemaan todellisuutta ja auttavat toimimaan siinä sitten menestyksekkäämmin. Tietäminen on aina sidoksissa intresseihin, kiinnostuksen kohteisiin, ja ihmistä kiinnostavat sellaiset asiat, jotka ovat tärkeitä hänen oman elämänsä, hänen elämän tahtonsa kannalta. No, paitsi mielen ja tietoisuuden toiminnassa tahto ilmenee esimerkiksi sukupuolisuudessa, sukupuolivietissä. Schopenhauer eli aikaan, jolloin rakkautta pidettiin suuressa arvossa ja romanttinen rakkaus kukoisti. Schopenhauerille romanttinen rakkaus on kuitenkin ikään kuin vain harhaa tai ikään kuin yksi sukupuolivietin sublimoitu eli jalostettu ilmentymä. Pohjimmiltansa kysymys on lajin tahdosta lisääntyä, ja sukupuolisuus, sukupuolivietti on pyrkimystä jatkaa elämää. Se on ihmislajin pakko, meissä itsessämme oleva voima, joka pakottaa meidät jatkamaan elämää. Eli rakkaus ja sukupuolisuus selittyvät tältä pohjalta. Myöskin tunteet selittyvät tahdon pohjalta. Eli jos perustunteita ovat ilo ja suru, niin ilo on sitä, että ilon tunne syntyy siitä, että ihminen saavuttaa sen, mitä hän tahtoo. Ja surun tunne taas on pohjimmiltaan sitä, että asiat eivät mene niin kuin tahdomme tai menetämme jotain, minkä tahtoisimme olevan itsellämme edelleenkin. Eli ilo syntyy siitä, että saa mitä tahtoo, suru taas pohjimmiltaan siitä, että ei saa sitä, mitä tahtoo, tai että todellisuus ei noudata omaa tahtoa. No, paitsi tämmöisissä sielun sisäisissä asioissa, niin tahto ilmenee myöskin kyvyissä, kyvykkyydessä.
ja ihmisen ulkonäössä jopa. Eli voimakkaat kyvyt ovat merkkejä yleensä voimakkaasta elämäntahdosta. Sanotaan esimerkiksi Schopenhauer muiden romantiikan ajan ihmisten tapaan ihaili suuria taiteilijoita, niin esimerkiksi Goethen nerous perustui siihen, että Goethellä oli vahva elämäntahto Schopenhauerin mukaan. Hänessä ilmeni voimakas elämäntahto, ja jos henkilöllä on vaikka voimakas näkökyky tai vaikkapa eläimellä on voimakas näkökyky, niin hänessä sitten ilmenee tässä suhteessa voimakas tahto nähdä, ja tämä näkökyky luultavasti sitten palvelee hänen käytännön elämäänsä myöskin. Schopenhauer ajatteli myöskin ehkä hieman rasistisesti, että tietynlaiset ulkonäköön liittyvät piirteet kielevät tahdon laadusta. Korkea otsa esimerkiksi on jalon tahdon merkki, ja turpeat huulet sitten taas aistiisuuden merkki ja näin poispäin. Mutta ehkä tällaista Schopenhauerin ajattelun fysionomista puolesta ei tarvitse niin hirveästi nykypäivänä välittää. Paitsi meissä itsessämme subjektissa, ihmisessä itsessään tahto ilmenee sitten myöskin objektiivisessa todellisuudessa luonnossa. Ja esimerkiksi luonnonvoimat, painovoima tai jossain tulivuoren purkeuksessa ilmenevä räjähtävä voima ovat metafyysiseltä näkökannalta pohjimmiltansa tahtoa Schopenhauerin mukaan. Eli Schopenhauerin tulkinta on se, että siinä on kysymys samasta elämäntahdosta kuin sitten ihmisessä itsessä ilmenevässä tahdossa. Luonnonvoimista syntyy sitten orgaanisia lajeja, kasvilajeja, eläinlajeja ja tietysti ihmislaji ihmisyksilöineensä. Kaikki nämä ovat elämäntahdon ilmentymää. Mitä luonnon järjestykseen tulee, Schopenhauer on aivan toisella kannalla kuin vaikkapa stoalaiset ja Aristoteles antiikin aikana. Hän ei näe luontoa järjen hallitsemana kokonaisuutena, jossa kaikki on hyvässä järjestyksessä. Päinvastoin maailma on kaaoksen vallassa. Maailma ei ole paras mahdollinen paikka järjen hallitsema kosmos, vaan oikeastaan huonoin mahdollinen paikka. Se on jatkuvasti romahtamassa. Elävät olennot, eläinlajit kamppailevat keskenänsä ja kamppailevat olemassaolosta varsin raaalla tavalla. Ja jokaisen täytyy syödä toisia olentoja pysyäkseen hengissä. Eli elämämme on jatkuvasti uhanalaista. Schopenhauerin näkemys onkin se, että elämäntahto ei ole sisäisesti järkevää, vaan oikeastaan se on sokeaa. Se on elämän tahdon sokeaa myllerrystä ja sitä kautta voittopuolisesti kärsimystä. Ja näin Schopenhauerin elämänfilosofia onkin sarja ohjeita siitä, miten nousta elämäntahdon yläpuolelle ja miten voittaa tämä elämäntahto, joka tuottaa kärsimystä. Eli siirrymme seuraavassa luennossa sitten tarkastelemaan Schopenhauerin elämänfilosofisia ohjeita ja hänen hahmottamiansa teitä pois tästä sokean tahdon myllerryksestä ja kärsimyksen täytteisestä elämästä. Kiitoksia.